Ysirivi on saanut kohtalaisen paljon katsojapalautetta ja Kati Ispoisista on kyseenalaistanut meidän lajitietämyksen. Ja tänään Kempsu piirtääkin meille sitten Curl Flats-kuvion. Joo, tää peli toimii Maddenissa ainakin aivan loistavasti. ihan shotgunista Emptistä lähdetään ja täältä niin kuin tosiaan juostaan nämä curlit tänne. Sivuun 10 järvi, curl-kuva ja flatit tänne flattiin. Siitä ja sitten taidendi pudottaa tonne linjan taakse. Ja yleensä voi jäädä hyvinkin vapaaksi. Totta kai ensin tää on tää niinku meidän varsinainen money shot tässä. Siitä helppo 10 jardia aina. Riippuu vähän mitä toi corneri tuossa tehdään ja luetaan sitä. Jos sieltä on, jos ei taidennet, sitten on tietty nää flatti. Flatti myös saattaa jäädä ja siitä sitten jää kivasti tilaa. Jos kaikki myös menee, niin tässä voi myös kuupelalla avautua omalle juoksulle tuoltakin ehkä tilaa jonkun verran. Tällä mennään. Ja Ysirivi on tietysti täällä, eikä seuraa peliä juuri ollenkaan. Näin se menee. Mutta mites Karvinen? No, tässä on tää sideline. Karvinen on täällä. Juu, elikkäs seuraavana vuorossa Vaasan villit rojaalit, sunnuntaina ottelu Vaasassa. Ysirivi ei valitettavasti pääse paikalle, mutta kyllä ne Trojans ilman meitäkin pärjää ehkä jopa paremminkin. Nyt täältä tullaan ovesta läpi. Ei tämä mitään. Vaasaan tosiaan Trojans matkustaa, siellähän on kaikkiaan oikein kovin kotiyleisö, kovin puolustus, kovin hyökkäys. Onko Trojansilla sitten mitään sauma? On. Että voitettiin kuitenkin kotipeliä ja eipä se Vaasan niitä isoja voittoja vielä napsinut. Ennemminkin isoja tappioita Tampereelle melko yllättäen. Ja Trojaskin on vahvistunut. Pari isoa miestä lisää. Mitäs tästä nyt sitten enempää? Mistä näistä tietää vaasalaisista, pohjanmaalaisista? Tärkeä peli molemmille, että jos Trojas haluaa vielä kotiedusta tapella ja jos Vaasa haluaa tapella sitä kolmossijasta. Tai jos ne haluaa muuten vaan tapella. No ne on pohjanmaalaisia, ainahan ne haluaa. Eiköhän siinä kaikki täällä on aivan järjettömän kuuma. Joku osaa tanssia. Akvaariorakkautta.